No niin, tervetuloa seuraamaan Motusvaratesta Orcs Must Die! Ja toi, mä en oo pelannut en ykköstä koskaan, mä en oo pelannut kakkosta koskaan, mä oon nähnyt Orcs Must Die. Vissi ykkösestä mä oon nähnyt jonkun pienen small pätkän. Mut mä en tiedä yhtään mitä tässä kuuluu tehdä, mut örkkä ilmeisesti täytyy tappaa. Tänne ilmeisesti. Weaker enemies endless, okei. Toi ja I will play solo, motherfuckers. Maximilian is gone. No one knows where he is. He left the order, he left me, with these children. Born with the ability to use rift magic, Egan had no idea how powerful he was. Okay. Kelsey was the most studious novice in the Order, but she lacked control. They have a cave troll. I had to test their capabilities. Mm-hmm. A real ogre would have eaten you by now. Sorry, sorceress. You will wish for that fate before long. Think he's ever coming back? Wow, it's like you're allergic to saying smart stuff. Come, playtime is over. Mielenkiintoinen. Okei, Magic longbow, max suit, pipa, plumper. Haulikko! Yeah, I'm good. Sä oot paras. You have a... Okay, objective load bar, different weapons, yes. Currency... Do you want to help with base? No. Okay, that is definitely not an order rift. Yeah, I'd like to tell you I knew that, but I didn't. You are correct, Kelsey. That rift is different. Quickly, get traps placed and stay on the move. I will instruct you further when I can. Okay. How do you hear her when you can't see her? Telepathy, genius. Now, let's try out these traps for real. Noi. Textbook. Noi. Mä ajattelin, jos nyt sieltä tulee, niin varmaan kaikkein parhain on... Perfect placement! Tätäkin olisi varmaan hyvä pistää, mutta joku ameva käytti kaiken rahansa tähän. Well... Fuck me sideways. Choose your defenses. B. Do you want to help with the inventory? No. Okay, traps. Okay. Selvä. Okidoki. Unleash the horde. Yeah, now's the time. Mä otatko sen tuolla täältä suunnasta? Enemies are preparing to breach one of our gates. Mitä? Mulla on granaatti. I have never been so happy. Sell a trap in Mahalu. Aha, okei. Okay. Tää oli niinku ensimmäinen. Selvä. Pistääs tähän, jos sattuu käymään niin, että Das Fuckheads tulee tosta läpitte, niin on ainakin jotain. Okei. Okay. Ready to rumble! Let's go! More enemies on the way! More enemies on the way. Mä varmaan pysty ampuu niitä joen. Turha luulokaa. Oi juman kautta toi granaatti on törkeä. Okei,
Mä pystyn ampumaan niitämään vähän enemmänkin, okei. I can't. Mä ei oo pakko. Jei. We got more monies. Okei. Okei. Mieti just, että täytetään tämä kohta. Ja jos nyt tän saakka pääsee, niin sit on aika lailla. Sit on mätys vähän pissassa. More enemies on the way. Tää ei varmaan kauhean isoa porukkaa tuu tällä ei. That's the way. Pää, ne pääsee vähän pidemmälle jo. Tänne näin, tulkaa vaan, tulkaa vaan, tulkaa vaan. Tietysti mä voisin mennä kyllä ton ihan etunenään vaan antaa niinku homman hajot ihan siihen, mutta sitten, saisinko mä kuitenkaan nää tulee? Tohon. Joo, mäkin rakastan trappeja, sillä voi mitään. Osu ainakin yhteen ennen kuin päästään tonne päin, mutta sitten, unleash the horde. Viimeinen hordi. Tää on aika mielenkiintoinen. Nyt sieltä tulee jotain super hyper. Jos mä nyt häviän tämän, niin kyllä aika... Oi, oi, oi! Tadaa! Se oli helppo, mutta sitten taas tää on joku tutoriaali. Jee! Aa, mut jäi viiks kallosaamat. Voi pylly. Gravity Pillar. Enemies in air defending their weight and drops them. Okay. Kind of cool. No. Ooh, okay. Ah. Toive 7, Alchemist Sunshell. Ostetaan semmonen sit vaikka. Jei. Sitten. Okei, sit pois. Onks meillä vielä jotain, mitä me voidaan... Toi... Ai tää olisi ollut vaikka kuinka paljon voi jumala aukeaa. Mä en viittää, jos katsoin. Jaa, joo. En tiedä. Okei, mä en keskity sen enempää. Upgrade. Ai se on tämä. Okei. Okei. Continue. Okei. Tää on aika... Man, the sorceress is really tossing us into the deep end of the pool. Yeah, it's way more intense than usual training sessions. This is not part of your training. There's something different about these new rifts,
Every war mage in the Order is investigating. Finally, we get to be real heroes like Maximilian. I will settle for you two staying alive and keeping the orcs okay, out mä sanoisin, of the me vedetään tähän semmonen... Vedetään tähän semmonen... tappopaikka nyt ensin. Exactly where I want it. Vedetään nyt... tohon sit vaiks. Ehkä mulla on ihan niin paljon onnea enää tällä kertaa, mitä mulla oli viimeksi. Ready as always. Enemies are preparing to breach one of our gates. They've broken through a gate. Here they come. Okei, tää ensimmäinen pystyy jos puhumaan sillä, että tää ensimmäinen oli just tämmönen erittäin. Okei. Mä mielestäni ostin Acid-jutun, mut no joo. Mä haluan, että nää usipäät saa mahdollisimman vähän jalasia tossa portille. Joo, ja mä teen virheen, ei voi mitään. Niin mä teen aina. Totally right. More enemies on the way. Lisää vihollisia tulee. Enemies are attacking on another front. Mitä helvettiä? Onko tää toinenkin portti? Oi hitto, mä tein virheen. Mä tein niin kauhean virheen. I am good at this. Another win. Jukon lautas oli vähän pelottavaa systeemi. Ja ne tulee seuraavaksi jostain muualta ilmeisesti myös. Okei. Okay. No. Ei mitään, let's tehdä asia sit vähän hankalemmaksi nyt tähän kohtaan ja... No better place than this. Kaks. No niin, sitten. All set. Kummas ne tulee? Zap zap. Don't get attacked. Ai niitä tulee molemmista suunnista. Saakeli. Tää rupes käymään vähän intensiiviseksi jo. Tää toinen paikka ei pitänyt kauhean hyvin. Jes, mä toivon, että me saatiin sit rahaa takaisin. The optimal spot. Sitten. Mä haluan, että... käveleekö sen suoraan tuohon? Vitsi, kun mä en näe. This'll surprise him. Vähän saadaan hidastus tähän touhuun. Ihan vaan sellainen vähän. Sitten, unleash! Come on, bring it! Das Horde taas. More enemies on the way! Mä toivon, että täällä mitään toista porttia jossain. Ei oo. Mitä hittoa tapahtui? Yhtäkkiä mun peli pysähtyi hyvin pahasti. Oh,
we go again. Yay. Okei. Tää oli melkein hyvin puolustettu. Mä haluun jonnekin tänne. Jonnekin tänne, jos ne tulee täältä yhtäkkiä liian pitkällä, niin... Noi. Ja noi. Sitten viedään tänne päiviä. Ne tulee aina tästä, niin heitetään toinen vaikka tohon vielä. Niin. Oi, viimeinen veiva. Oh, yeah, I'm ready. Tuski olen, mut. More enemies on the way! Saatiin vähän... Mä puhun hirveän vähän tässä ihan just sen takia mä yritän keskittyä aivan jumalattomasti tähän. Yes. Se meni hienosti. Jei! Hoho. Jei. Okei, mä en voinut käyttää näitä viimeksi näitä. Onko se joku, että mun täytyy toi... Onkohan se joku sit semmonen, mun täytyy... Mun pakko saada toi Kathleen Gunni. Tää oli vaan tämä, joo. Okei. Okay. Joo. Mut tää on ollut tosiaan, mä oon ollut Matusvare ja tää on ollut Orcs Must Die. Tää oli aika mielenkiintoinen. Mikäli te haluatte nähdä lisää, niin jättäkää kommenttia ja niin edelleen. Ja me tullaan muuten näkemään siellä tulevissa videoissa. Se on moro.